Kiitos Markku ja hyvää aamupäivää kaikille ja kiitos innostavasta ja paljon ajatuksia herättävästä avauspuheenvuorosta. Hyvät kansanterveyspäivien osallistujat, asiantuntijat täällä paikan päällä sekä etäyhteyksien päässä. Hienoa, että on mahdollisuus olla täällä tuomassa hallituksen ja valtioneuvoston tervehdys vielä näin 8 päivää ennen eduskuntavaaleja. Kiitos siis lämpimästi kutsusta. Me elämme pidempään kuin koskaan ikinä ennen mikään sukupolvi, mikään kansakunta. Se on saavutus, jossa kansanterveydellä on myös paljon tekemistä asian kanssa ja ennen kaikkea sillä työllä, miten asiaa on järjestelmällisesti länsimaissa edistetty, erityisesti pohjoismaisessa hyvinvointivaltiossa ja vielä erityisemmin Suomessa, jolla on paljon myös kansainvälisesti katsoen suuria ansioita tämän aihepiirin äärellä. Tämän vuoden päivien teemaksi on valikoitunut elintavat ja ennaltaehkäisy keskiöön terveydenhuollossa. No, asiahan on tietenkin ajankohtainen, ehkä aina ajankohtainen. On ilo todeta, että me suomalaiset voimme keskimäärin ihan hyvin. Mutta sitten samalla positiivisesta kehityksestä ja lisääntyneestä tiedonmäärästä huolimatta elintapoihin liittyvät ongelmat sekä myös pääjohtajan mainitsemat ja erityisesti esiin nostamat mielenterveyden ongelmat ovat edelleen merkittäviä tautitaakan aiheuttajia. Ne heikentää ihmisten elämänlaatua, ne heikentää toimintakykyä. Niillä on negatiivinen vaikutus talouden kasvuun. Ja ne aiheuttaa yhteiskunnalle kustannuksia, jotka ainakin osin olisi aidosti ja varmasti myös vältettävissä. Ehkä kuitenkin se näkökulma, johon perehtyminen ja syventyminen on kaikkein oleellisinta kansanterveystyön osalta, on se tosiseikka, että ongelmat kasaantuvat selkeämmin tietylle osalle väestöstä. Terveyden ja hyvinvoinnin ongelmat ovat keskeinen osa huolta eriarvoistumisesta Suomessa. Kysymys ei ole vain toimeentulosta, alueellisista eroista, vaan myös eroista, joita hyvinvointi ja terveys ja siitä seuraavat asiat ihmisten välille tuottavat. Kaikilla ei ole Suomessa mahdollisuuksia yhtäläiseen hyvinvointiin ja terveyteen. Muutama esimerkki mainitakseni. On ihan selvää, että pienituloisen perheen on vaikeampi huolehtia lasten ja koko perheen monipuolisesta ravitsemuksesta, samalla myös lasten mahdollisuuksista harrastuksiin, verrattuna taas sellaisiin perheisiin, jossa taloudellinen tilanne on turvattu ja rahaa ei tarvitse edes miettiä joka päivä. Me tiedämme myös, että nuori, joka ei ole löytänyt paikkaansa opiskeluissa ja työelämässä, ei välttämättä myöskään löydä mielekkäitä tapoja huolehtia hyvinvoinnistaan. Joskus voi olla myös ketju toisinpäin, koska mielekkäitä tapoja hyvinvoinnista huolehtimiseen ei ole löytynyt, ei riitä voimavaroja koulutukseen tai opiskeluun. Me myös tiedämme, että ihmiset, jotka tekevät raskasta ja epäsäännöllistä työtä ja ovat heikommin koulutettuja, sellaisilla työikäisillä on vähemmän mahdollisuuksia esimerkiksi joukkoruokailuihin, joiden me tiedämme tukevan terveellistä ravitsemusta ja säännöllistä ruokailua. Masentunut henkilö ja myös hänen omaisensa. Ei heillä välttämättä riitä voimavarat vaikkapa liikunnan harrastamiseen. Ikääntyneen elinpiiri taas voi kaventua eläköitymisen myötä ja sen myötä myös itsestä ja omasta terveydestä huolehtiminen saattaa jäädä heikommalla. Haluan korostaa, hyvät kuulijat, sitä, että terveys ei ole vain yksilön oma valinta. Sellainen ihmiskuva olisi minusta aika julma. Vaan siihen on yhteydessä itse asiassa erittäin monet tekijät, joihin ihminen ei yksin itse voi vaikuttaa. Siksi luotan teihin ja tiedän, että toimitte tämän mukaisesti, mutta en silti malta olla alleviivaamatta ikään kuin laajemman yhteiskunnallisen keskustelun vuoksi. Elintapapuheeseen tarvitaan enemmän empatiaa ja ymmärrystä ja vähemmän moraalista ylemmyyttä. On ponnisteltava sen eteen, että rakentava elintapaohjaus saavuttaisi erityisesti ne, jotka eivät itse hakeudu tiedon piiriin. Hyvät kansanterveyspäivän osallistujat, olen paljon miettinyt tässä viimeisten viikkojen ja talven mittaan
eläköityneen pääjohtaja Juhani Eskolan sanoja läksiäisjuhlissaan, jossa hän piti laajan luennon ilmastonmuutoksen vaikutuksista ihmisen terveyteen ja ymmärryksestä siitä, miten ilmastonmuutos vaikuttaa myös ihmisten hyvinvointiin. Nostan esiin tästä tärkeästä aihepiiristä vain yhden tulokulman liittyen nyt erityisesti vaikkapa elintapaohjaukseen ja ravitsemukseen. Eduskuntavaalikeskustelut ovat täynnä puolueille asetettuja oikeutettuja haasteita siitä, miten vastaamme ilmastonmuutokseen kansakuntana, saati globaalisti. Yksi tulokulma näissä keskusteluissa aina on ruoka ja ravitsemus. Sen lisäksi, että on debatoitu siitä, miten ruokaa tulisi verottaa, voi kuinka yhtä innokkaasti keskusteltaisiin myös vaikkapa terveysperustaisesta verotuksesta, kun keskustellaan nyt ilmastonmuutoksen perustaisesta verotuksesta. Mutta samalla ajattelen, että nämä asiat voivat liittyä aika upeallakin tavalla toisiinsa. Ne valinnat, johon ilmastonmuutos meitä kutsuu ja väistämättä ohjaa kulutustottumuksina ja pohjimmiltaan varmasti myös ennemmin tai myöhemmin poliittisina päätöksinä, ovat myös valintoja kansanterveyden puolesta. Ravitsemus ja ruoka, joka aterian sisältää kasviksia, marjoja, lähellä tuotettua puhdasta suomalaista ruokaa, on valinta myös kansanterveyden puolesta. Siksi rohkaisen teitä, hyvät kansanterveystyön asiantuntijat, ottakaa rohkeasti osaa myös ilmastonmuutoskeskusteluun ja tuokaa esiin sen tiivis ulottuvuus ja yhteys hyvinvointiin. Ei pelkästään siis siksi, että ilmastonmuutos voi edistää terveellistä elämää valiten joskus vaikkapa kävelyn, autoilun sijaan ja kasvikset raskaamman aterian sijaan, vaan myös siitä näkökulmasta, että vain hyvinvoiva ihminen on ihminen, joka jaksaa välittää ympäristöstään. On suunnaton merkitys sillä, mikä on kansakuntamme yleinen kunto ja mieliala siihen, että jaksammeko välittää tulevien sukupolvien hyvinvoinnista ja tämän maapallon kantokyvystä. Ja sillä, jos jollain, on erittäin paljon tekemistä kansanterveystyön kanssa. Siksi halusin tämän ajankohtaisen aiheen nostaa myös tämän keskustelun osaksi. Hyvät asiantuntijat, me tiedämme, että juuri nämä valinnat terveyden nimissä, hyvinvoinnin nimissä tai vaikkapa ilmastonmuutoksen vuoksi, ne tapahtuvat ihmisten arjessa. Sellaisissa paikoissa, missä me vietämme suurimman osan ajastamme joka ikisestä päivästämme. Kodeissa, työpaikoilla, vapaa-ajan ympäristöissä, päiväkodeissa, kouluissa. Kunnat ovat kaiken kaikkiaan tärkeässä roolissa. He ovat virallisestikin vastuussa asukkaidensa hyvinvoinnin ja terveyden edistämisestä. Ja vaikka me aina mielellään näissä yhteenkokoontumisissa listaamme asioita, missä on huolia ja paljon tekemistä jäljellä, on minusta myös oikeutettua todeta kiitoksen äänellä suomalaisille kunnille ja kaupungeille tunnustusta erittäin vahvasta poikkihallinnollisesta työstä, mitä parhaimmillaan tehdään tällä aihealueella. Meillä on olemassa pitkäjänteisesti kehitettyä tiedolla johtamisen työkaluja ja käytäntöjä. Tästä kai hyvänä esimerkkinä toimii sähköinen hyvinvointikertomus. Se on käytössä liki kaikissa Suomen kunnissa. Sitä käytetään myös alueilla yhteistyön välineenä. Maakunta- ja sote-uudistus, tuo jo sittemmin aika nopeasti kuopattu ajatus, joidenkin jo täysin unohtama uudistamisen tarve Suomessa. Sen äärellä tehtiin laajaa esivalmistelua ja rakennettiin uudenlaista yhteistyötä nimenomaan kuntien, alueellisten toimijoiden ja myöskin järjestöjen yhteisten tavoitteiden määrittelemiseksi, toimenpiteiden toteuttamiseksi nimenomaan HYTE-näkökulmasta. Olen ollut hiukan surullinen seuratessani joka ikisen puolueen tai muun yhteiskunnallisen tahon kantoja sote-uudistukseen siitä, mitä seuraavaksi pitäisi yrittää tämän kaiken noin 8-10 vuoden savotan jälkeen. Harva puheenvuoro muistaa hyvinvoinnin ja terveyden edistämistehtävän. Kenelle se kuuluu, miten haluaa sen määritellä ja minkä vaikuttavuuden sille näkee. Ette me vain keskustelisi siitä, miten nopeasti pääsee lääkäriin, joka on toki osa kansanterveystyötä totta ihmeessä, vaan myös niistä elintapaohjaukseen ja ennaltaehkäiseviin valintoihin vaikuttamisen työstä, mitä paljolti tehdään nyt tällä hetkellä lakisääteisesti kunnissa ja jota suunniteltiin vastuutehtäväksi myös tuleville maakunnille. Minusta tuon menneen uudistussuunnitelman yksi innostavimpia ja samalla innostavimpia asioita ja samalla suurimpia riskitekijöitä tietyllä tavalla
oli se hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen vastuun kahtiajako kunnan ja maakunnan välillä. Mutta miksi siinä oli minusta paljon innostavaa, oli se ikään kuin syvään kirjoitettu ajatus ja ymmärrys siitä, että vaikka kunta ei olisikaan vastuussa enää sosiaali- ja terveydenhuollon tehtävistä, sillä olisi silti käytössään paljon työkaluja ja sektoreita vastuullaan, niin hallinnonaloja ja osaajia, virkamiehiä, järjestöyhteistyötä, jolla toteutetaan niitä tavoitteita, jolla päästään parempaan kansanterveystyön tuloksellisuuteen. Siksi minusta on kaikkein suurin sääli, jos tämän myötä ikään kuin unohdetaan ajatus siitä, että kyllä myös sivistyksen ja sivistystoimen ja koulujen ja päiväkotien tehtävä on hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen äärellä. Kyllä kaavoitus vaikuttaa siihen, millaista hyvinvointia kunnissa rakennetaan ja niin edelleen. Tämä tavoite ei siis saa unohtua. Ja siksi mä haluankin uskoa, että tämä yhteinen työ, mitä alueilla nyt pystyttiin tekemään sekä poikkihallinnollisesti, vaikkapa nyt syntyneesti LAPE-akatemioiden lapsi- ja perhepalveluiden äärellä ja monessa muussa yhteydessä, voi parhaimmillaan johtaa kuitenkin siihen, että nämä rakenteet vain parhaimmillaan vahvistuvat. Haluan erityisesti nostaa esiin näistä arkiympäristöistä yhden aihepiirin, työikäiset ja työpaikkojen ja työelämän vaikutuksen. On ihan selvää, että me kaikki vietämme itse asiassa valtaisan suuren osan elämästämme työpaikalla. Siitä huolimatta sen merkitys helposti unohtuu, kun me pohditaan työikäisen hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen kysymyksiä. Työkyvyn edistäminen on keskeinen keino vahvistaa kestävää kasvua ja elinvoimaa. Se on myös keino vaikuttaa tulevien ikäihmisten toimintakykyyn. Huonosti voiva työikäinen ei voi olla kaikellakaan todennäköisyydellä toimintakykyinen ja vireä ikääntynyt. Ja kun Suomi harmaantuu nopeasti, ei suinkaan ole samantekevää, millaisessa kunnossa ikäännymme, millaisessa kunnossa sitä ennen työtä teemme. Hyvät kuulijat, sikäli kun ymmärrykseni asiassa on riittävän vahva, näen niin, että kansanterveystyön lähtökohtana on ollut terveydenhuollon rooli ehkäisevän työn toteuttajana ja asiantuntijana toimiminen väestön terveyttä koskevissa kysymyksissä. Halusin painottaa uuden pääjohtajakauden alussa keskusteluissani Markun kanssa, miten tärkeänä pidän sitä, että THL tämän tilaisuuden järjestäjänä ja tärkeänä suomalaisena instituutiona säilyttää suomalaisten silmissä sen vahvan reliabiliteetin, mitä tällä toiminnalla on ollut vuosikymmenten saatossa. Laitoksina eri niminä, eri asiantuntijoina, eri johtajien aikana, mutta siitäkin huolimatta auktoriteettiasema maailmassa, jossa monet auktoriteetit ihmisten silmissä murtuvat, on THL:llä yhä vahva. Tehkää joka päivä töitä tuon luotettavuuden säilyttämiseksi. Toinen, joka tulee haastamaan ja on jo haastanut kansanterveystyön viestit, terveyden ja hyvinvoinnin edistämisen viestit, on myös niin kutsuttu vaihtoehtoinen totuustieto ja ihmisten suunnaton tiedon jano, jota täyttämään sähköisen aikakauden ja sosiaalisen median maailmassa asettuvat myös muut toimijat kuin valtiollinen terveydenhuollon ja hyvinvoinnin instituutio. Nämä kaksi tehtävää on minusta tärkeitä johtotähtiä sen perinteisen tutkimuksen ja asiantuntijuuden ohella, jota tämä laitos on tuottanut. Siis vahva luotettavuuden säilyttäminen kansalaisten silmissä parhaimmillaan ja onneksi myös kansainvälisillä kentillä. Mutta myös oikeissa paikoissa läsnä oleminen myös digitalisaation aikakaudella sosiaalisessa mediassa niin, että se tieto, jonka te tutkitusti olette todenneet oikeaksi tai vähintään riittävän hyväksi, saavuttaa suomalaiset. Sillä on erittäin iso merkitys myös tämän ehkäisevän työn onnistumisen kannalta. Tämä kaikki työ, jota täällä valtakunnallisesti toteutetaan, muodostuu arjen konkretiassa suomalaisten kannalta ei välttämättä aina yhdenveroiseksi. Me tiedämme, että tämä tehtävä kansanterveystyöstä ymmärretään eri kunnissa hiukan eri tavoin. Toteutus vaihtelee. Meillä on myöskin selvää, että eri hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen sisältöalueet tulevat huomioiduksi eri puolilla Suomea eri tavoin.
se on hyvä asia silloin, jos se johtaa ikään kuin paikallisesti tunnistettuihin erityistarpeisiin ja huomion kiinnittämistä niihin. Mutta se on huono asia silloin, jos se johtaa ikään kuin laiminlyönteihin, välinpitämättömyyteen ja siihen, että palvelut eriarvoistuvat. Yhtenä esimerkkinä mainitsen Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen terveyden edistämisen aktiivisuutta käsittelevän kyselyn TEA-viisarin tulokset. Niiden mukaan tupakoinnin ja alkoholin puheeksioton käytännöt ovat jo kehittymässä hyvään suuntaan. Iloitaan tästä. Samalla kuitenkin tuon tutkimuksen tai tiedon valossa selkeää parantamista näyttäisi olevan muun muassa lasten tukemisessa silloin, kun vanhemmilla on mielenterveys- ja päihdeongelmia tai muutoinkin mielenterveysongelmista kärsivien henkilöiden ja heidän läheistensä neuvonnassa. Nämä ryhmät ovat haavoittuvassa asemassa ja palveluiden tulee tukea yhdenvertaisesti myös heitä. Julkisen palvelujärjestelmän tavoitteena on lisätä väestön hyvinvointia ja vähentää eriarvoisuutta. Yksi konkreettinen keino tämän tavoitteen toteuttamisessa on tietenkin se, että kaikki se olemassa oleva tieto, mitä suomalainen ja kansainvälinen tutkimus on tuottanut, että sitä tietoa hyödynnettäisiin aiempaa tehokkaammin. Tietovarannoistahan meillä ei ole puutetta, päinvastoin. Ne käsittävät väestötason tietoa, kuin myös palvelujärjestelmästä kertyvää tietoa. Ja näitä molempia itse asiassa tarvitaan, jotta toimintaa voidaan kohdentaa nykyistä paremmin ja arvioida myöskin tehtyjen toimien vaikuttavuutta. Arvioin niin, että THL:llä on tärkeä rooli nimenomaan juuri monipuolisen ja luotettavan ja ymmärrettävän tietopohjan varmistamisessa. Eikä vain äsken mainitsemilleni kansalaisille, vaan myös meidän päätöksentekijöiden suuntaan. Viittaukseni laitoksen luotettavuuteen ja uskottavuuteen on tärkeää säilyttää myös päätöksentekijöiden silmissä. Tässä en onneksi ole nähnyt minkäänlaisia vaaranmerkkejä. Päinvastoin THL:llä on iso rooli asiantuntijana niin eduskunnan valiokuntatyössä kuin myöskin alueellisessa päätöksenteossa. Hyvät kuulijat, potilaan ja perheen kohtaamiset arkisissa ympyröissä ovat sellaisia tilanteita, joissa elintapoihin voidaan vaikuttaa ehkä sittenkin kaikkein eniten. Ne ovat vaikuttava osa terveydenhuollon toimintaa. Esimerkiksi neuvola, itselleni juuri nyt ajankohtainen, ja kouluterveydenhuolto ovat sellaisia perusterveydenhuollon toimijoita, jotka tavoittavat laajasti koko ikäluokan ja joilla todella on mahdollisuus toteuttaa ehkäisevää työtä. Samalla on tärkeää elää ajassa. Kouluterveydenhuolto ja neuvolatyö 2020-luvulla, se haastetaan eri asioilla osittain kuin vaikkapa 1980-luvulla. On tärkeää elää ajassa ja rohkaistua ottamaan esiin vaikeitakin uusia aihepiireitä. Nostan esiin yhden onnistumisen vielä. Suomen Sydänliiton Neuvokas perhe-hanke. Se jalkautti yhtenäistä lapsiperheiden liikunta- ja ravitsemusohjauksen toimintakulttuuria koko Suomeen. Työ tehtiin osana tämän päättyvän hallituskauden kärkihanketta perheiden ravitsemus- ja liikuntatottumuksen muutoksen tukemiseksi juuri nimenomaan neuvoloissa ja kouluterveydenhuollossa. Jalkautuksessa onnistuttiin poikkeuksellisen hyvin. Sen tiimoilta koulutettiin 1700 ohjaajaa, joista valtaosa on nimenomaan terveydenhoitajia, terveydenhuollon ammattilaisia. Juuri tämän tapainen toiminta, osaamisen vahvistaminen ja koulutus kentän tekijöille on tärkeä osa ehkäisevän työn vahvistamista, jotta ikään kuin tutkittu totuus ja ymmärrys asioiden vaikutuksesta ja syy-seuraussuhteista on mahdollista päätyä myös ohjauksen ja neuvonnan kautta potilaiden ja asiakkaiden parhaaksi. Edistävän työn osaamista, kuten ei muutakaan terveydenhuollon osaamista, harvoin sitä syntymälahjana saadaan. Ja mitä tarkoitan osaamisella? Tarkoitan sillä tietenkin osaamista kohdata asiakkaita, osaamista tutkitusti vaikuttavista käytännöistä ja myöskin kansallisten suositusten mukaista toimintaa. Hyvät kuulijat, tiedän, että tässä vastuutehtävässä tämä lienee viimeisimpiä puheenvuoroja näin THL:n katon alla. Ja siksi rohkenen lopuksi nostaa esiin tämän niin kuin laajan kansanterveystyön aspektin ja otsakkeen alta sellaisen listan asioita, joita oman saamani työkokemuksen ja laajojen keskustelumahdollisuuksien kautta rohkenen nostaa sellaiseksi tulevaisuushaastelistaksi, joihin niin THL:n työn
kuin asiantuntijatyön laajemmin on Suomessa kyettävä vastaamaan ja ennen kaikkea, millaisia uusia haasteita kansanterveystyömme kohtaa. Suurin osa näistä, itse asiassa joka ikinen, on aihepiiri, jonka kanssa työtä tehdään jo paljon, mutta kysymys on ehkä vaikuttavuudesta, merkityksestä ja asian volyymista. Ensimmäiseksi nostan esiin nuorten huumekokeilut. Minusta tuntuu, että me riemuitsemme hiukan liian lyhytnäköisesti ja vain pintaraapaisua katsoen sitä, että nuorten alkoholin käyttö on vähentynyt. Olemmeko ihan varmoja, että kiinnostus ei ole siirtynyt jonnekin muualle? Jonnekin sellaiseen, josta on paljon vaikeampi puhua, koska kysymyksessä ovat yleensä laittomat päihteet. Toiseksi aiheeksi nostan esiin unettomuuden ja siihen liittyvät lieveilmiöt. Osana työelämää, osana jaksamista, osana mielenterveyttä. Unettomuus on yksi keskeisimpiä uusia kansantautejamme. Kolmanneksi nostan esiin aihepiiri, josta puhumisen olen kokenut kaikkein vaikeimmaksi. Se on nyt eläköityneiden suurten ikäluokkien suhde alkoholiin ja riski kasvattaa päihteiden ja alkoholin käytön määrää. Sen heijastukset myöskin hyväkuntoisena pysymiseen ja siihen, minkälaisessa toimintakyvyssä tämä maa vanhenee, voivat olla merkitykselliset. Neljänneksi nostan esiin ehkä tämän talven vanhustyökeskustelusta aihepiirinä jotenkin kaikkein vaikeimman. Tuntui uskomattomalta istua yhteisessä pöydässä suurimpien hoivayritysten, alan henkilöstöjärjestöjen ja muiden osaajien kanssa keskustelemassa siitä, että Suomessa pitää erikseen paperilla sopia, että vanhuksia ei aliravita. Me olemme täysin aliarvioineet ravitsemuksen merkityksen osana ikäihmisten mielekästä arkea, mutta myös osana heidän terveyttään, jaksamistaan ja myöskin kestävyyttä. Nostan esiin myös ehkä toisen vaikean aiheen, mikä on valtiollisen, alueellisen tai korkeakoulumaailman asiantuntijatyön yhteys yrityselämään. Me tiedämme joskus valitettavallakin tavalla, että suurempaa kansanterveystyötä tekee kaksi suurinta kauppaketjua valikoimalla tiettyjä hyllypaikkoja sellaisiksi, josta asioita ostetaan mieluummin kuin toisaalta. Ja näemme myös, mikä merkitys markkinoinnilla on. Miten teemme sujuvaa ja riippumatonta yhteistyötä yritysten kanssa, joilla on paljon tekemistä kansanterveyden kanssa? Miten peräänkuulutamme myös yhteiskuntavastuuta? Nostan esiin myös huoltosuhteen merkityksen. Sittenkin, vaikka me mielellään juhlapuheissa muistamme kertoa Suomen harmaantumisesta ja väestön ikääntymisestä, olen omakohtaisesti nähnyt nyt vaalikampanjan aikana, jossa päättäjät saavat aina poikkeuksellisen mahdollisuuden kauppojen, markettien edessä ja torien laidoilla tavata suomalaisia, tässä tapauksessa vielä eri puolilta Suomea. Suomi ei ihan toden totta vanhenee. Tämä on mitä enenevässä määrin eläkeläisten maa tuota pikaa, samanaikaisesti kun syntyvyys on historiallisen alhaista. Miten tämä haastaa kansanterveystyön? Ja viimemmäksi tähän myöskin osittain liittyen, mikä on se kalteva ja vaikea pinta, jossa keskustellaan ihmisten omasta vastuusta suhteessa siihen aluksi toteamaani ehdottomaan puolustuspuheenvuoroon siitä, että terveyden ongelmat eivät aina ole, ei suinkaan aina yksilön omaa syytä. Hyvät kuulijat, hyvinvointi ja terveys lisääntyvät jakamalla. Siinä suhteessa ne ovat hiukan sukua rakkaudelle. Sosiaalisten suhteiden merkitys ihmisen elämänlaadulle ja hyvinvoinnille on aina ohittamaton. Sen tiedämme jokainen omasta elämästämme. Kun rinnalla on hyvä ystävä tai elämän kumppani, sen tuella kestää sellaisenkin, mikä yksin ollessa voisi musertaa koko elämän. Mutta vaikka ilman yhtään ystävää, ilman sosiaalisia suhteita, pahimmillaan. Jo pelkkä tietoisuus siitä, että yhteiskunnalla on olemassa sosiaalinen turvaverkko. Se tukee vaikeuksissa, vaikka verkkoon ei varsinaisesti joutuisikaan tukeutumaan. Sosiaalisen tuen vahvistamisessa ja yhteisöllisyyden uudessa tulemisessa on minusta itse asiassa keskeisin vastaus tuohon tulevaisuuden listaan, jossa näen kansanterveystyön uudet keskeisimmät haasteet.
toivotan onnistunutta asiantuntijapäivää teille kaikille ja hyvää kevättä. Kiitos.